Tänään on nimipäivä Asmolla ja vaunukaupalla onnea. Tänään on myös YK:n päivä. Ja YK ei ole mikään lyhenne ykestä tai ykästä, vaan se on lyhenne Yhdistyneistä kansakunnista. Ja Yhdistyneet kansakunnat on järjestö, johonka kuuluu lähes kaikki maailman valtiot, mukaan lukien Suomi. Ja se on perustettu siksi, että meillä kaikilla olisi hyvä elää täällä meidän maapallollamme. Mutta tänään on pieni veturi, hiukan erilainen kuin viimeksi. Sillä meillä on yksi uusi ohjelma ja kaksi vanhaa tuttua. Ja aloitetaan Rasmus Nallella ja kumppaneilla.